5. Kaste ilman seurakuntaa. Oli huhtikuu 2021. Olin uskonut Jeesukseen Kristukseen ja lukenut raamattua päivittäin noin vuoden ajan, mutta en vielä ollut ottanut vesikastetta seurakunnassa, koska en ollut osana paikallista seurakuntaa. Vaikka seurasin netin välityksellä amerikkalaisen True North Churchin live joka sunnuntai, en ollut käynyt yhdessäkään paikallisessa seurakunnassa Torreviahassa. Ajattelin, että kaikki paikalliset seurakunnat olivat hengellisesti kuolleita paikkoja, joissa vain vanhukset kokoontuivat. Tämä käsitys johtui kokemuksistani Suomessa, missä olin käynyt luterilaisessa kirkossa, rippikoulun, häiden ja hautajaisten yhteydessä. Muistoni näistä tilaisuuksista olivat, että kirkossa oli epämukavat penkit ja aika kului siellä todella hitaasti. Vaikka en ollut osana seurakuntaa, koin tärkeäksi ottaa upotuskasteen ja jättää vanhan elämäni täysin taakseni. Koin myös, että Jumala halusi minun kastautuvan ja uskoin, että hän voisi itse kastaa minut, jos niin tahtoi. Huhtikuussa 2021 Noin vuosi uskontuloni jälkeen sain ajatuksen valvoa 40 tuntia putkeen ja paastuta nettiyhteydestä viettäen aikaa yksin Jumalan kanssa. Tänä aikana kuuntelin Jumalaa, luin raamattua, nautin hänen läsnäolostaan ja katsoin Netflixistä kolumbialaista TV-sarjaa Maria Magdalenasta, joka kertoi Maria Magdalenan elämästä. Tämä oli yksi ensimmäisistä kristillisistä sarjoista, joita katsoin. Kello oli noin viisi aamulla, kun sain ajatuksen täyttää kylpyammeeni kylmällä vedellä, pysyäkseni paremmin hereillä. Täytin ammen kylmällä vedellä ja menin siihen makoilemaan virkistääkseni itseäni. Ollessani ammeessa Jumalan henki alkoi johjata minua menemään kokonaan vedenpinnan alle, aivan kuin kasteessa. Annoin Jumalan kastaa minut sinä yönä Espanjan torre vihassa, viiden aikaan aamuyöstä oltuani hereillä noin 24 tuntia. Tunsin tämän jälkeen syvää rauhaa ja kiitollisuutta Jumalalle, mutta en mitään sen erikoisempaa. Olin jo ennen kastetta kokenut syvää rauhaa ja kiitollisuutta Jumalalle. Tämä kaste ei vapauttanut minua ongelmistani, ei antanut ihmeellistä viisautta tai muuta sellaista, mutta nyt olin kastettu ja iloinen siitä. Tiesin upotuskasteesta, koska olin lukenut raamattua ja tiesin myös, että Jeesus oli ottanut Johannekselta upotuskasteen ennen kuin hän alkoi julkisesti saarnata, parantaa ja työskennellä opetuslastensa kanssa. Koska olin tullut uskoon kuulemalla äänen sanovan, että kaikki tiet johtavat Jeesukseen, uskoin, että se Jumala, joka minulle puhui, voisi ja haluaisi myös kastaa minut. En epäilyt hetkeäkään, etteikö Jumala voisi tehdä kaiken sen, mitä ihminenkin, ja vielä paljon enemmänkin. Surullisena voin sanoa, että noihin aikoihin minulla oli todennäköisesti suurempi usko kuin silloin, kun lopulta liityin paikalliseen seurakuntaan. En voinut ymmärtää, miten ihmiset seurakunnassa olivat niin rikki, kun Jumala on kuitenkin täysin terve ja kykenee kastamaan, parantamaan, polttamaan ja tuhoamaan. Kun Jumala oli kastanut minut kylpyammeessani Espanjan torreviahassa, pidin itseäni kastettuna. Kun menin torreviahassa käymään englantilaisessa seurakunnassa ensimmäisiä kertoja, kysyi pastori minulta, olenko kastettu ja kenen toimesta. Vastasin, että olen kastettu Jumalan toimesta omassa kylpyammeessani. Yllätyksekseni pastori kertoi, että tämä on yleistä muslimimaissa, kun muslimit tulevat uskoon Jeesuksen ilmestyttyä heille. Hän kuitenkin sanoi, että olisi hyvä, jos minut kastettaisiin myös julkisesti seurakunnan toimesta, nyt kun olin osana seurakuntaa. Suostuin tähän, vaikka ajatus ei ollutkaan mieluinen, sillä pidin Jumalan kastetta parempana kuin seurakunnan kastetta. Lopulta en kuitenkaan antanut englantilaisen seurakunnan kastaa minua, koska liityin Torreviahassa suomalaiseen kotikirkoseurakuntaan. Kotikirkon pastori Pertti Heikki kastoi minut lopulta välimeressä Espanjassa, hienossa valkoisessa judopuvussaan. Tästä kasteesta sain myös kuvan todisteeksi niille, jotka eivät usko ennen kuin näkevät.